Niin, kyseessähän on nyt tämmönen museoalus merikarhu, mikä on Jenkeissä tehty. Se historia tulee tuossa videossa kohta tuossa välillä. Tähän on ollut Normandian maihin nousussa. Tän sisaralus tavallaan on se Alpo tuolla pohjoisessa. Käväs kattoo nyt rypää, kun se on kuulemma auki. Niin kotisatamahan tässä on Hamina tällä paatilla ja katsotaan tänne. On hienossa kunnossa. Katsotaan mitä täältä löytyy. Tässä on kuulkaas ohjaamo. Aika hieno. Tää on meidän ihan simppeli. Siinä on telegrammi. Hienosti. Vuori. Onko ohjaus se on hydraulinen ohjaus, joo. Näin on. Niin menee hydraulitorvet, siellä on säiliö vissiin katolla sitten. Joo. Vai onko se ei se ruori enää tuolla ylhäällä? Ylhäällä on ruori. Siellä on ylhäällä tuolla kans sitten vielä yksi. Kompassi. Kallistusmittari on siellä. Siinä on Wärtsilän kone. Tässä on se Wärtsilän kone vai on? Ei, kun se on Ei kun tuon peräisin kulma osoitti. Joo. Niinpä tietenkin. Siellä on kello ja tuossa on kierroslukutaulukko. Näkee paljonko menee. Näin. Peräisin koneen hydrauliikan kytke on siinä ilmasta. Noin. Ja siinä on hieno vanha sähkötaulu sitten. Juha sähkö. Sailorin puhelin ja tossa on vanha puhelin. Siinä on vanha. Se on tosi vanha. En ole ikinä nähnyt tämmöstä. Se on Onko se toiminnassa vielä? Toiminnassa? Ei oo, se on vaan niinku rekvisiittaa. Se on, muistaakseni, ei se nyt alkuperäinen oo. Se on vanha kyllä. Hehe. Semmoinen. Kierretäänpäs katsotaan, tässä on sitten siinä on korsteeni. Siellä on torvi. Kuuluu ohjaamoonkin varmasti, kun on tuolla korkeudella tuo torvi sitä. Siinä on nyt nimet. Siinä on alkuperäinen Steelbank 79. Joo. Silloin US-armeijan aika ja sitten tää on kun se tuli Suomeen. Se dieselraivaaja 13. Just näin. Se oli miinaraivaaja. Niin dieselraivaaja siitä tulee joo. Siinä on korsteenissa merkkiä. No hienosti käännetty putkenpäät, niin ei sada sisään. Ja juhlaliput siellä sitten. Masto on noin. Onko se puuta tuo masto? On. Se on puuta joo. Joo. Se oli näissä vanhoissa oli puuta, niin kuin tuossa Iikorissakin, mikä ruottalainen semmonen hinaaja. Niin. Täällä on pelastusliivit ja onpas tänne päästä. Täällä on hieno huvikas. Kyllä tää on hienossa kunnossa. Mä tässä videokuvaa tein. Onpas tästä nyt. Tässä on takatäkki tuolla. Siinä on vielä tuo köysirauta tuolla ja taas ympäri tästä. Näin ja tässä on tää ohjaamo tältä puolelta. Mennäänpäs kattoo sisätilat nyt sitten. On lähtenyt viimeksi. No sitten Sisätilat. Sisätilat. Moro. Siinä on kapyysi. Hienosti. Tää on kyllä hyvässä kunnossa. Ei voi muuta sanoa. Lappu 80. Tässä täällä on sitten punkka. Siinä on nyt aiheeseen liittyvä Normandian maihin noususta. 44. Mukana kuvassa. Tuossa se on. Joo, entinen armeija. Siinä on Rauman vesitönlasku. Niin tämä. Niitä on Raumalla tehty. Ei vaan se on korjattu Raumalla. Eli korjattu, vuonna joo. 1951 niin jäävahvistettu. Ja Aivan. Ja tää oli, joo. Ja tää oli tehty, mitä sä sanoit äsken? 43 tuolla. Niin 43 ja 44 on sitten tuo. 43 New Yorkissa. Ja sitten Suomen valtiohan osti näitä 23 kappaletta. Aivan. Ja sitten ne oli miinanraivauksessa. Ja sen jälkeen Rauman telakkahan osti näitä joku 5-6 kappaletta ja jäävahvisti ne. Ja
Sitten möi noihin rannikkokaupunkeihin melkein Niin, kaikissa. satama jää murteeksi. Joo. Juu. Se oli hyvä tieto. Sitten siellä alhaalla. Tarinaboksi. Täällä. Tässä on yksi hytti, siinä on 2 punkkaa tälleen näin. Joo. Ja siinä on pikku skailetti tossa noin ja... No ihan valotkin tulee. Täällä on hyvä ilma. Tää on niinku kunnossa. Sinällään. Ja tässä on sitten tämmönen niin tarinaboksi. Tässä on alkuperäinen. Sitä saa sitten paitaa. Alkuperäinen on seinä tässä. Että tässä on ollut niinku 2 eristä. Niin joo. Niin se on mennyt tästä kohti se seinästä tästä. Joo, kyllä. Näin. Sitten tässä on toinen hytti täällä toisen puolen. Siinä on kanssa pari punkkaa. Ja... Tää on niinku aika alkuperäis. On nää ehkä uusittu joskus, en tiedä. Patteriverkosto ilmaus on siinä, automaatti-ilmaus. Sehän tarkoittaa, että täällä on vesikeskuslämmitys. Hyvin tulee ylämäkeen tosta putki, ilmat nousee hienosti. Joo. Konehuone. Siinä on meidän maalikaappi. Joo, niin tässä on niinku varastoja tässä. Niin. Voin ottaa oven auki, jos se haluaa. Joo. Tässä on hienot nämä vanhat ilmanvaihto. Miksi tätä nyt sanotaan sitten? Tää on niinku, kun se tuuli tulee, niin se ottaa mukaan ilmaa. Tässä on tämmösiä varustekomeroita, maalikaappia ynnä muuta. Joo, tuoksuukin ihan maalille. Siinä on paloposti. Saako tästä jäähytysveden kannelle tästä hanasta? Onko tää niinku semmoinen? Saako tästä jäähytysveden kannelle tästä tulemaan? Joo. Se on varmaan jään Tää on sulatusta. sit vesi. Joo, se on Täällä paloposti. on keulassa 2 isoa vesitankkia, millä Joo. ne on aikoinaan vienyt laivoin redille vienyt vettä. Niin joo, se on voinut punkrata vettä siis sitten. Joo. Ja tästä takatäkki vielä, mä pyörähän tässä. Tässä on nyt sitten kuulkaas, tässä on nää hinausvehkeet, tuohon saa köyä, sitten siinä on tuossa ensimmäinen, tuossa on koukku, sitten siinä on hätälaukasin tuossa. Siinä on pelastuslautta ilmeisesti iso. Joo, me saatiin Suomen linnanlautasta saatiin tuo lahjoituksena, että se on tosi se, iso. kun räjäyttää auki, niin se on 123 henkeä. Niin se on yhtä iso kuin tää. Se on yhtä iso kuin tää paa. Pitää varovasti poksauttaa auki. Että... En mä tiedä laukeeksi enää auki. No, tässä on sitten tämä kaari, on juuri sitä varten, että se pitää köyden tässä päällä. Tämä silloin kun hinataan. Ja... Siellä meillä on remontti kesken tuolla perässä. Joo, ja siinä on peräisin kone, se on hydraulinen, siinä on tuossa 1 sylinteri ja tuolla on toinen sylinteri ja tuolla toisen puolen. Sitten siellä on mekaniikkaa vähän, että kääntää. Niin tuossa, no siinähän on remontin paikka, kyllä. Joo, se on niinku työn alla. Työn alla. Ainahan näissä on. Tää on se johtuu paljon siitä, että tää on ollut peitettynä. Aivan, ja se on hautunut sitten tuolla noin. Siellä 30 vuotta hautonut tuolla. Joo. Me kun otettiin jokunen vuosi tässä sitten otettiin vanhemmat pois, niin huomattiin, että joo, niinhän. Siitä saattaa pian vesi mennä jo ihan sisään. Siinä on peräpiikki, on reijät, siihen tulee uudet levyt. Tässä on varmaan sitten erinäisiä tankkeja, nämä messinkikorkit tuo ja... Polttoainetankit, 4 kappaletta ja sitten tuo on peräpiikki. Niin tuolla, joo. Kyllä. Näin. Mennään sinne pataruumaan nyt sit kattoo, mitä sieltä löytyy. Siinä on sitten töijäyskapseli. Kyllä. Ja tuon hauska, tässä on nämä pollarit näin. Joo. Mä tiedän, onko siinä ollut joskus tässä, kun tässä on jälki, niin vai onko se vaan tuo tolppa? Varmaan on ollut tässä päällä, joo. Vai onko se vaan hitsausjälki tuolle tolpalle sitten? En tiedä, voi olla. Niin joo. En tiedä. Se on hyvähän, siihen on pyörittää tuohonkin. No niin, konehuone. Voi vitsi, tää on hieno. Tuosta nyt ensiksi putkista väritys, katon, painatte mieleenne sen, ja sitten mun ei tarvitse selittää, mikä torvi menee mihinkäkin. Niin joo, sen mä tein se on ihan kansainvälisiä värejä.
Niinhän ne on, joo. Siinä on kone. Mikä tää kone on? Atlas Dieseli. Atlas. Joo. Se on tuolla on iso taulu tuolla alhaalla, niin se kuvan siitä. Ja tässä on nyt ilmeisesti, onko tuota Siinä on päivätankki, joo, päivätankki. kyllä. Kyllä. Ja tuolta tulee sitten pakoputki, menee siis koneelta ylös, menee korosteen. Siinä on äänenvaimen, on siis itse asiassa tämä osa tässä. Tämä. Tää on Sitten apukoneet sitten. joo, apukoneen putki on tämä, mikä menee tuossa. Ja tuossa on sitten päivätankki. Onko se kaksiosainen tuo tankki vai miksi siinä on kahdet hanat täällä? Joo. Onko se niinku kaksiosainen tuo päivätankki? Siinä on tuo täytöt täältä ja sitten tuosta lähtee pois vai mikä siinä on? Onko siellä niinku joku seinä tuolla Se on välissä? niinku täyttö. Tää on täyttöputki. Joo. Ja tuolta lähtee sitten Joo. Ja ne menee kumminkin samaan tuohosta. No joo, mennäänpäs tänne alas. Joo. Näin. Aloitetaan taas Telegrammista. Siinä on Telegrammi ja se tulee tuolta ketjulla ja vaijereilla Prykalta tuohon. Jos vaijeri katkee, sitä ajetaan sitten tästä näin. Joo. Ja tässä on huutotorvi tässä näin. Siinä on huutotorvi. Ja nyt siinä on sitten Tosiaan tämä se nyt on vaan rekvisiitta. Joo. Täällä on Niin se meilläkin. 30 desibeliä ääntä, Joo. niin siinä ei paljon kuule mitään. Atlas Imperial, Made in USA. No nyt sitten. Tässä on tankoja. Tässä on onko nyt imu vai pako, en tiedä kumpi, ja tuo on sitten toinen. Ja nyt sitten siinä onko siinä ruiskupumpulle yksi näistä tangoista. Miten tää nyt menee? Tämä on ilmeisesti kaasuvipu tämä. Joo. Eikö se ookin? Joo, ja se määrää kuinka paljon sitä täältä lykkää tää tanko. Joo. Ja tämä tanko on nyt menee suuttimelle, se on niinku pumppusuuttimet tuolla ylhäällä. Täällä pitäisi olla Joo. konemies selittämässä sun. Joo. Noin. Tässä on rasvari. Siitä näkee tuosta, että siellä tippuu sitten öljy tuolta noin. Tuolla lailla. Ja tää on niinku 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, joo 6 sylinterinen. 6 pyttyrää. Näitä tämmöisiä tän kokoisia koneita paljon oli Saksassa niissä jokiproomoissa. Mä muistan, kun niissä kävin paljon pyörimässä, kun asuttiin siellä Berliinissä, niin tän kokoisia. Palataan tuohon koneeseen vielä. Tässä on nyt generaattori, eli se apukone. Minkä merkkinen tää on? Tää on joku... Mikähän tää on? Sims. Simsin pumppu siinä on. Ja sitten katsotaan, siinä on hydrauliikkaakin ilmeisesti. Katsotaanpas täältä puolta. Tuo on ollut käynnissä. On sekin ollut käynnissä, kun se on lämpö. Nyt en kyllä osaa sanoa mikä tää on. Ei tuu mitään mieleen mikä kone tää on. No siinä on nyt pähkinä jollekin. Joku katsoja voi katsoa sitä mikä koneessa on sitten. Kertoo sen. Näin. Tuosta lähtee niinku, tässä on ilmeisesti kestää vesi. 4 ilmapulloa. Mikäs tää on? Tässä on nyt sininen putki, tää on vesi, merivesi eikö kerran sinisessä, onko näin? Joo. Se on vesipumppu. Eikö se on jäähytys? Tää on ilma. Joo, ja se on ilmalet, kun tämä on kompressori on tämä siis. Joo. Ja siitä sitten lähtee paineilmalinja. Ja siinä on vesijäähytys nyt ilmeisesti, kun sen tulee. Joo, ja tästä jatkuu sitten vihreä pois menee. Ja tuolla on vesipumppu tuossa hihnalla. Se menee tonne. Tuossa onko nämä muuten niinku pohjaventtiili? Ei, kun tää on veden jäähytysvesi, onko tää niinku ulos? Jäähytysvesi. Joo. Meneekö se ulos siitä? Jäähytysvesi. Tässähän se on pilssi. Tän saa pilssistä imeen myös. Siinä on varmaan no joo. No siinä on nyt sitten aika isot paineilmasäiliöt. Tuo jos räjähtää, niin koko paatti kyllä saattaa jopa upota. Näiden kanssa on oltava varovainen. Tämän kompuran saatiin lahjoituksena. Joo. Mutta tää ei oikein riittänyt. Paljon se nostaa painetta? Tää nostaa johonkin 8. Ja me tarvitaan starttia 16. Joo, ei se 8 riitä kuinka. Meillä on niin tuo 20 pitää olla suunnilleen paaria. Ja nyt sitten koneen tällä puolella. Tässä on vesijäähytetty pakosarja, niin sanotusti tämä pötkylä. Sitten tulee pakoputket tuolta noin.
Siellä on lämpömittarit sitten tuolle pakokaasulle ilmeisesti tuossa joka sylinterille. Onko mitään muistikuvaa mikä tämän litratilavuus on? No ne on Paljon. ne on puhunut 2 litran. Tässä on 400 hevosvoimaa. 400 hevosvoimaa, niin on tässä mitä? Paljonkohan tässä on tuo yksi sylinteritilavuus, se on varmaan jo 20 litraa. Jotain semmoista. En tiedä. Nyt siinä on sitten tommonen yksi tankki, olisiko vaikka mikähän säiliö tämä on? Se on joku Siinä on keskuslämmityskattila. tuossa. Tuo on kattila. Siinä on paisunta-astia noin. Ja siinä on öljypoltin, oilon. Kevyellä öljyllä, kiertovesipumppu. Tässä on 3 ilmasäiliö vielä. Joo, Ei lopu ilma kesken. 4 säiliöä. Siinä on katsastusleima. Nämä on Joo, vasta oli tänä vuonna Siinä on tuo katsastettu. suojaerotusmuuntaja eli maasähkömuuntaja tuossa. No mikäs tässä on vielä yksi moottori? 2-pyttyinen diiseli. Joo, Listeri on tämä. generaattori. No se on generaattori siinä sekin sitten, joo. On sähköä kyllä. Ja siinä on siinä on kaupungilta saatiin kompura. Joo. Paineilmakompura. Ja siinä on hydraulipumppu sitten Joo. peräsintä varten. Ja tuosta menee potkuriakseli, nyt menee sitten tuosta tuonne ulos. Siellä on vanha lämpöpatteri tuolla letkun alla. Siellä on joku öljysäiliö, voitteluöljyä, hydrauliöljyä tai jotain sellaista. Ja onko tässä onko tämä yliheittokone, että tämä sammutetaan aina ja käynnistetään takaperäisesti? joo. Just näin. Suora potkuri. Suora veto, vauhtipyörä on tuossa alla. Tuolla se painaa aika paljon varmaan, siinä voi olla joku 1000 kiloa tuo vauhtipyöräkin. Polttoainesuodattimet siinä. Ja joo, tässä oli hydrauliöljy tässä säiliössä, on hydraulipumppu suoraan säiliössä kiinni itse asiassa tuossa. Noin. Siellä on yksi vesipumppu tuolla alla. Olisikohan nämä kuule eri pilsseistä sitten nämä, tuo ruskea väri voisi olla pilssivesi. En muista itekään tarkkaan. Tämmönen on tämä. Voisi käydä katsomassa tuossa koneen päällä vielä. Mä jossain vaiheessa kun olette lähdössä, niin mä tuun ottaa videon, kun se on käynnissä tuo kone. Ja tuolla on sähkötaulu sitten. Ja tämähän varmaan on muutettu sitten jos tää Amerikkaan talossa on 10 voltin ennen, mutta se on aika helppokin muuttaa. Vinssit on siinä ja noin. Säädöt ja tuossa on Siellä on Oulussa tää toinen sisälaiva. Onko se se Alpo. joo, mä tiedänkin se Alpo, joo. Siinähän on 110. Joo, sähköjärjestelmä vielä. Tää on kyllä hienon siisti tää on tässä on työtä tehty valtavasti. Joo. Ja tästä täytyy olla tavallaan 3 miestä. Kyllä. Yksi hoitaa tätä. Joo, mikä kääntää pyörimissuunnan. Ja 3. mies tippakannukkaan jatkuvasti. Meillä on toi SKL, se on 2 tunnin välein toi rasvaus. Meillä on avoin kanssa toi venttiilikoneisto. Joo. Pienempihan se kone on, mutta ihan söpö. Joo, ja sehän tosiaan käännetään sitten, siinä on tuo kierrosluvun säätö tuossa ja tuo on se, että onko se kumpaan suuntaan se pyörii. Tässä on head ja asterni eli takapakkia. Joo. Se on vallan hirveän yksinkertainen systeemi lopun perin tuo homma, että kun moottorin pyörimissuunta vaihtuu, niin se on aika simppeli.
vielä tommonen vinssi. Joo. Ketjuraana. Joo. Vaikuttavaa amerikkalaista työtä. Kyllä. Jouetaan pois.